Me ollaan täällä Varkaudessa. En muista ihan vesistön nimeä, mutta yhdistyy Haukiveteen jossain kohtaa. Sitten on Vuruslahtikin jossain kohtaa. Se on, mutta Saimaahan tää menee tää vesi, sen mä tiedän. Kommin selkä taisi olla tän alueen virallinen nimi, missä me nyt ollaan. Vähän vettä tiputtaa. Ihan haittaa. Haukkupaikalla tuolta läheltä kanavaa sinne reunavalle. Sillä on heinä. Ainakin sen hirttialue. Viime vuonna palaa. Tää on kyllä eri vuosia eri kujet. No, ja lokakuu. On näin myöhemmin vielä tahansa. Tuolla, tuolla suunnalla on Pussilan joki, semmoinen asuinalue, ja sitten siellä on se, mikä se oli, Kuntoranta, semmoinen uima ravintolapaikka, joku semmoinen. Siellä se kanavakin on tossa. Hienot on maisemat aina. Oh. No, nyt on vaan käytössä hernekeittomoottori, eli ihan showtime mennään ilmalla sitten ekologisesti ja luontoystävällisesti sähkömoottorilla. Saada akku ladattua. Hyvä. Kyllä se näinkin menee. Sopiva tämmönen syksyinen sadekeli. Pitäis hauen napata. Ainakin mitä on jutustellut kalamiehen kanssa, niin nyt on hyvä aika pitää muikkuverkkoa ja sitten monet siikaa kanssa verkoilla kalastelee. Jos näihin Itä-Suomen miehen ei ole luottamista. Laittaa lusikan toiseen mieheen. Laittaa ihan tommasta vanhaa Räsäsen seiskaa ilman helmeä. Ja muutakin helmeen hommaa. Niin, sieltä tuli Turon hauki. Ihan ikioma. Oo, kyllä. Ihan kiinni nyt katsotaan homma. Oi, päästään kanssa. Oh. En ollut löytänyt ja jatkoin. No ei ainakaan. En pysty kyllä erottamaan. Kaikki paikat huolella uudestaan. Kunnes katseesi kohtasin. Katsoin. Toiset juokseet Rakkauden tunneli. kiinni saa. Pakenevat vahingossa onnea. Epävarmuus painaa mieltä, pelottaa, mutta toivon, että pääse karkaamaan. Katsoin kelloa, kun sä tulit luo.
en ajatellut puolesta. Toit viskiin. Juuri kun sä riuhtasit mut pois siitä jonosta. Pilkun aikana sain pitkän suunnelman. Wow. Toiset juokseet ei niitä kiinni saa. Pakenevat vahingossa onnea. Epävarmuus painaa mieltä, pelottaa, mutta toivon, etten pääse karkaamaan. Niin. Toiset juoksee, ettei niitä kiinni saa. Pakenevat vahingossa onnea. Aika laiskan näköinen. Epävarmuus painaa mieltä, pelottaa, mutta toivon, etten pääse karkaamaan. Tavakekääri otti. Tätä ei kannata puhua. No, sillä on tommonen väkäleukat. Se on ollut ennenkin sen kiinni. Jaha. Katsopas nyt. Toivottavas lähet. Tommonen. Ei sitten oikein saa selvää, kun